Joo, tässä ollaan nyt Viskarsissa omenatarhalla ja katellaan, mitä kesä on tuonut tullessaan, mutta ollaan noin keskimäärin 3 viikkoa myöhässä normaalivuosista. Ja sitten katsotaan vielä, pitäisi saada 3 viikkoa puitten olla, tai omenoiden puussa, että saataisiin vähän kokonaihin muodostumaan. Ja tämä nyt on ensimmäinen tällainen ehkä vähän suurempi sato, mitä nyt on tässä tulossa, kun nämä puut on aika nuoria kuitenkin vielä. Joo, tämän veden tarkoitushan ei ole pestä omenoita, vaan tämän veden tarkoitus on hellävaraisesti käsitellä omenaa, ettei tarvitse kaataa niitä tänne veteen. Ja sitten vesi on omenaa painavempaa, niin omenat nousee pintaan ja ne hiljakseen lähtee tuosta puroa pitkin virtaamaan tässä eteenpäin. Tässähän tulee nyt omenat tuolta vedestä pois ja ne pyörii tässä näiden vahtokumirullien päällä. Ja ne kuivuu siinä, kun ne menee eteenpäin ja noissa rullat aina puristuu tuolla alla olevaa toiseen rullaan, mistä vesi irtoaa niitä. Ja sitten ne on kuivaa tuolla päässä, kun omena menee lähtee menemään tuonne kameroiden alle. Ja kamera kuvaa tuolla mennessään jokaisesta omenasta 11-12 kuvaa tästä pöntön matkalla. Ja siitä ne jakautuu sitten eri kokoluokkiin tuonne pöydin.